minun sanoneen, että täältä et enää leipääsi revi. Turha sinun on tänne jäädä peukaloita pyörittelemään ja nurkkiin kuseksi. Siitä ei tule lasta eikä paskaa. Juot vaan itsesi pilalle ja turhaudut. Tuossa on autoavaimet. Saat sä minulta perintöä, kun olet aina pitänyt siitä enemmän kuin muut. Eikä niistä muista mihinkään ole. Jos ne eivät jää tänne kitumaan, ne masentuvat etelässä ja hyrttävät itsensä. Ja sen minä vielä sanon, ettei tämä touhu minua enää huvita. Mutta ei minusta sitten tarvitse mallia ottaa. Paskamaista on tämäkin. Rakas kuitenkin, ja siksi sen mä talletaan. Lupaukset pettävät, tiedänhän sen. Välittänyt en, olin onnellinen. Muistoasi säilytän vuosien taas. Iltahetkeni se kauppaa. Uskonto. Ei ole. Ammatti. Kaivosmies. Kirjoilla. Ei missään. Asuinpaikka ja osoite. Ei ole. Siviilisääty. Naimaton. Lasten lukumäärä. Ei yhtään. Lähin omani ja hänen osoitteensa. Ei ole. Oletteko ennen ollut kuritushuoneessa? En. Vankeudessa? En. Pakkolaitoksessa? En. Pakkotyölaitoksessa? En. Työlaitoksessa? En. Koulukodissa? En. Paino? 70. Kello? Merkki ja Orient? Sytytin. Hopeaa. Lompakko. Ajokortti. Sairausvakuutuskortti. Ei rahaa. Vyö ja paita.